Oot sä ottanut mun raajajuustot? No muutamastako murusesta se nyt on kiinni? Tossa on puoli purkkia. No voi ku kamalaa. Omat raajajuustot. Hei, toi jääkaapin ruoka kuuluu kaikille ja sä et oo maksanut jeniäkään niistä. Miten mulla on sellainen käsitys, että tonnikala, raajuusto ja kaikki muut proteiinit, ne ei oo yhteisiä, ne on ostettu mulle. No herra on hyvä nyppistä vaikka yhden kerrallaan siitä pois. Eiks me sun lääkekaappiin käymään ja vähän popsimaan lääkkeitä, kun ne on yhteisiä? Se on aivan eri asia. Sä tarvit sun lääkkeet, mä tarviin mun ruuan. Niin, mutta mä kuolen ilman mun lääkkeitä. Niin, mutta mä en pärjää ohjelmassa, jos mä saan mun ruokia. Sä olet niin lapsellinen. Itse olet. Mitä täällä oikein tapahtuu? Joonatan on täysääliä. Tämä nainen tässä ei arvosta ollenkaan muiden omaisuutta. Ja sä et ajattele mitään muuta kuin noita sun säälittäviä pikkulihaksiasi. Mistä nyt oikein on kyse? Juuri otti mut raajajuuston. Ja mun tietääkseni edelleen sieltä jääkaapista saa ottaa ihan kuka tahansa ruokaa. Sä tasan tarkkaan tiesit, että toi juusto on mun. Anteeksi, riitelettekö te juustosta? Kyllä se on periaatteesta. Ei vaan sun pikkumaisuudestas. Älä sä mulle ala selittää kuule mistään pikkumaisuudesta. Äiti, voisitko nyt vihdoin sanoa tolle, että sieltä jääkaapista saattaa ihan kuka tahansa ruokaa? Mä menen kirjoittamaan tästä lähtien joka ruokapurnukaan viereen, että kenelle se oikein kuuluu. Vai laitetaanko vielä oikein rusinatkin puoliksi? Meillä on Tanja kanssa sviitti varattuna. Mennä. Pois. Pois. Minne ne oikein lähti?